Elinkeinoelämän keskusliitto on tällä kertaa huolissaan joulupukista. Tilanne, joka päivähän me valitettavasti kuulemme uutisia siitä, että yritykset joutuvat vähentämään joulupukin takia henkilöstöään. Sen sijaan, että puhutaan palkkojen korotuksesta, pitäisi puhua joulupukista. Meidän pitää kaikki keinot käyttää ja joulupukkiin varaa ei ole. Se on myöskin kaikkien niiden, jotka haluavat pitää hyvinvointiyhteiskunnan palvelusta kiinni, niin etu. Pukin korvaa jatkossa häkämies, joka tulee aattona ja vie laiskoilta lapsilta lahjat pois. Hyvät suomalaiset midlöppare, Prestiklubin kilpailukyky on tänään perjantaina huippuluokkaa. Oletteko valmiit? Radalla 1 vasemmistonuorten puheenjohtaja Li Andersson, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Radalla 2 Helsingin Sanomien politiikan ja talouden esimies Marko Junkkari, tervetuloa. Iltaa. Ja radalla 3, jos vanhat silmäni näkevät oikein, muistaakseni perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini, tervetuloa. Runsaat kiitokset. Timo Soini, keskustan puheenjohtaja Sipilä sanoi, että hän ei toivo hallituksen kaatumista vaalikauden aikana. Hänellä oli kristillistä lähimmäisen rakkautta. Kysyn tänä perjantaina sinulta ihan lyhyesti, onko sinulla niin paljon joulumieltä, että voit sanoa tässä lähetyksessä, että toivot, että hallitus istuu kautensa loppuun? No en tämmöistä kelvontonta hallitusta voi tukea, joka vie Suomea yhä ylemmäs EU:n integraatioon ja jättää välttämättömät talouden elvytystoimet tekemättä. Hän ei tuntenut armoa tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Mutta hyvät naiset ja herrat, me haluamme joulun kunniaksi muistella sankarityöläisiä. Tässä meidän idolimme, ikonimme, sankarityöläinen. Tämä lähetys on siis omistettu kaikille työntekijöille, ovatpa he sitten pomoja, duunareita tai keskiportaan johtajia. Olemme omistaneet ohjelman, mutta mennään heti suoraan asiaan. Jyri, hyvä ystäväni, tuo elinkeinoelämän toimitusjohtaja, joka kuuluu kanssani samaan hirviporukkaan, vaikka hän ei itse sitä tiedä, niin hän ehdotti tässä viikolla, että 2 tuntia pitempi työviikko samalla palkalla. Puhukaa nyt Jyrille. Mitä mieltä olette tästä ehdotuksesta? Mitä haluatte sanoa Jyrille tänä perjantaina? No, mä haluan ehkä sanoa Jyrille, että Jyri voisi käyttää joululomansa siihen, että lukisi kotiläksyt vähän tarkemmin. Eli on yksi asia se, että työnantajapuoli haluaa, että duunarit alentaa palkkaansa. Siinä ei ehkä mitään outoa. Mä en ole siitä samaa mieltä ollenkaan. Mutta se, että vedetään tämä kilpailukyky mukaan tähän, kun se ei niinku tutkimusten perusteella edes pitää paikkaansa, niin se ei ole järin järkevää. Sinä et oikeistopropagandaa koko kilpailukyky. Se on ihan puhtaasti oikeistopropagandaa. Ja sitten toinen asia on se, että häkämies myöskin, tai Jyri, kannattaa leikkauksia taantuman aikana, joiden edes IMF:n pääekonomistin mukaan on järkevää taloudenhoitoa. Eli kyllä olisi vähän päätettävä vielä. Hyvä Marko, mitä sinä haluat sanoa Jyrille? Uskotko sinä tähän, mitä Li sanoi oikeistopropagandaksi kilpailukykypuheessa? Haluaisin ensin kehua, että kyllähän Jyri on vahvasti aloittanut tässä EK-toimitusjohtajana, että hän on hypännyt liikkuvaan junaan ja on tosiaan nyt ollut palkanalennusten kannalla ja pekkaspäiviä poistamassa, mutta tämä on hyvä alku, mutta ehkä ei vielä riittävää, että tässä kun EK:ssa vauhdilla vaihdetaan näitä asiantuntijoita, ja sen pitäisi palkata nyt teologi, joka tekisi tämmöisen tulkinnan, että Jeesus syntyi lauantaina ja siirrettäisiin joulu sitten aina viikonlopuksi. Kolme päivää lisää työtä vuodessa. Varo, se voi hyvinkin olla tarttua ehdotukseen. Mitä sanoo Timo Soini, joka on muuten itse ollut huolestunut kilpailukyvystä ja sanonut, että Suomen pitää etsiä Euroopan ulkopuolelta markkinoita. Mitä sinä haluat sanoa Jyrille? Minä haluan sanoa Jyrille, että pistäkää työttömät ja nuoret miehet töihin. Siellä on se reservi sinne, kun annetaan ihmisille töitä. Ei pidä työttömiä syyllistä, eihän työttömiä.
työttömyyskorvaus ole mikään ongelma, vaan se, että ei ole työtä. Ja sitten Jyrille muutenkin voisi sanoa, että kuinka sen no niin kuin oman tunnon kannalta onnistuu. Että hallituksen ministerinä hän sanoi, että pohja pitää, budjettikehykset pitävät. Tämä kuuden hallituksen, jolla ei ole ideologista liimaa, niin se hallitsee tämän talouspolitiikan. Nyt EK:ssa hän antaa kavereilleen potkuja ja sanoo, että pohja on pudonnut. Tämä oli niin kuin joulun kunnes Jyrille terveisiä. Tavataan taas hirvimetsällä, vaikka et pidäkää minua hyvänä veljenä. Mutta sanokaapa tähän vielä lyhyesti, että kun nyt kansalaiset ovat huolestuneita siitä, että mistä pitää olla huolestunut, kun kansainvälinen tutkimus sanoi, että Suomi on kilpailukykyinen kolmannella sijalla, ja sitten täällä taas sanoo EK ja jotkut muutkin, että meillä ei ole tarpeeksi kilpailukykyä, niin mistä Suomen kansalaisen pitää tänä perjantaina olla huolestunut? Pitää olla huolestunut harmasta taloudesta ensinnäkin, eli se yritysten harjoittama veronkierto, niin se aiheuttaa oikeasti aika isonkin rahareijän meidän talouden budjettiin, jolla me rahoitetaan meidän kaikkien yhteisiä palveluita. Mä oon huolissani siitä, että eurokriisiä hoidetaan väärin, pitäisi tehdä rakenteellisia uudistuksia rahaliittoon, pitäisi luopua tästä leikkauslinjasta, joka on johtanut siihen, että ollaan tuhottu näiden autettavien maiden taloutta. Ja pitäisi olla huolestunut siitä, että kokoomus ja ilmeisesti myöskin EK haluaa, että keväällä tehdään lisää leikkauksia. Sitä ei pidä missään nimessä tehdä, vaan nimenomaan elvytystä ja lisää työpaikkoja ihmisille. Allekirjoittaako Timo Soini muuten nämä kaikki? Siis allekirjoitan sen, että EU-kriisi ja eurokriisi on hoidettu kelvottomasti. Se ratkaisu mä oon esittänyt se jo 2 vuotta sitten, että hajotetaan euro siltä osin, että ne maat, jotka eivät pysty siinä olemaan, niin ne pistetään sitten pois. Mutta mistä pitää olla huolestunut? No pitää kansalaisen olla. Kansalaisen pitää aina olla huolissaan siitä, että oikeudenmukaisuutta lisää. Sitä tarvitaan. Sitten lähtee kaikki. Vahvalta suomalaiskansalliselta perustalta. Mutta mitä se tarkoittaa? Siis tuloeroista pitää olla huolestunut? Pitää olla. Ei tarvitse niin kuin venyttää sitä haitaria. Silloin kun tavallinen ihminen voi hyvin, niin kaikki voivat hyvin. Ja sitten ei tämmöiselle niin kuin herraporukalle kasaaminen ole se hyvä asia. Mutta tästä vastakkainasettelusta, siitähän hyötyy sekä oikeisto että vasemmisto, jotka ovat samassa hallituksessa. Mielenkiintoista. Puhutaan tästä oikeudenmukaisuudesta ja puhutaan vastakkainasetteluun vastaan. Et siinä on kyllä paljon linjaa. Marko, sinä olet rauhan enkeli tänään. Mistä sinun mielestäsi kansalaisen pitäisi olla huolestunut? No siis varmasti kannattaa olla huolestunut kaikesta. Se on mut hyvä lähtökohta aina elämään. Mutta kyllä kannattaa olla huolestunut tästä väestön ikääntymisestä ja millä me maksetaan nämä tulevaisuuden eläkkeet. Ja kyllähän tässä, niin kun, tässä kilpailukykykeskustelussa niin kannattaisi muistaa, että professori Haaparanta tuossa Hesarissa toissapäivänä muistutti, että eihän tämä kilpailukykyongelma se on itse asiassa pääsääntöisesti yritysten ongelma. Että Suomi on toiminut toimialoilla metsä, paperi, kännykät, jossa on tavallaan bisnes kadonnut alta pois. Että nyt pitäisi innovoida ja siihen auttaisi lisää vapaa-päivät. Tähän täytyy sanoa, että tässä Marko otti tärkeän asian esille. Tämä, että jos eläkeikää nostetaan 2 vuotta, niin sehän on jättipotti eläkeyhtiöille. Ja siitä pitäisi puhua, että nämä eläkeyhtiöt, joissa siis myös vasemmistolaiset poliitikot makavat rahakasojen päällä. 1 vuosi on noin 40 miljardia, 2 vuotta lisää eläkeikää, niin on 80 miljardia eläkeyhtiöille. Eihän se sitä ihmistä auta. Mielenkiintoista. Timo Soini on näköjään vauhdissa, mutta kun täällä otettiin innovaatiot esiin, Suomihan on innovaatioseminaarien luvattu maa. Suuri osa Suomen innovoijista viettää aikansa suurin osa vuodesta innovaatioseminaareissa. Tässä heille taas pieni vinkki. Minusta tuntuu, Li, tuo on aivan mahtavaa tuo hirven ja naisen yhteisellä. Minusta tuntuu, että teillä on nyt Vasemmistoliitossa jonkinlainen pakko mieleen perussuomalaiset, koska ihan lyhyen ajan sisällä on tullut 2 kirjaa. Sirpa Puhakan Perinsuomalainen jytky ja sitten kirja, johon sinäkin olet kirjoittanut, Äärioikeisto Suomessa. Ja tässä kirjassa te sanotte, että perussuomalaiset ovat oikeistolaistaneet suomalaisen politiikan, ei ainoastaan poliitikkoja.
Ihan konkreettisesti, mitä te tarkoitatte? Miten niin perussuomalaiset ovat oikeistolaistaneet suomalaisen politiikan? No sillä me viitataan kehitykseen, jossa yhä selkeämmin niin kuin tämä jakolinja puolueiden välillä niin näyttäytyy sellaisena, jossa meillä on yhdellä puolella tämmöinen uusliberalistinen oikeisto ja toisella puolella arvokonservatiivinen. Ja mun mielestä, jos aloitetaan konkreettisia kysymyksiä, niin tämä maahanmuuttopolitiikka on niin kuin erittäin hyvä esimerkki itse asiassa se, että millä tavalla se maahanmuuttokeskustelu muuttui, jossa tämä yksi puoli puhuu maahanmuuttopolitiikasta ikään kuin sellaisilla termeillä, että joistakin maahanmuuttajista on meille taloudellista hyötyä, ne ovat tänne tervetulleita, kun taas tämä arvokonservatiivinen puoli on suhtautunut nihkeästi niin kuin maahanmuuttoon aika yleisestikin ja käsittelee sen niin kuin lähtökohtaisesti negatiivisena ilmiönä. Eli me ollaan puhuttu erittäin paljon niin kuin maahanmuuton ongelmista, me ollaan puhuttu eri uskontojen ongelmista. Ja tämä on oikeistolaistumista. Tämä on oikeistolaistumista kyllä, koska se tarkoittaa ehkä ennen kaikkea tämä jako, niin tarkoittaa sitä, että se politiikan niin kuin ikään kuin se kenttämäärittely siirtyy enemmän oikealle. Mitä sanoo Soini tähän ensiksi? Sitten annan Markolle puheenvuoro. No siis Suomen talouspolitiikka on ollut oikeistolaista eurokuria myötäilevää, lisää kuria, talouskuria, niin kuin Vasemmistoliittokin kannattaa tätä talouskurisopimusta. Se on oikeistolaista politiikkaa. Totta kai sitten arvopuolella on liberaaleja ja sitten on konservatiiveja. Olen arvokonservatiivi, se tarkoittaa sitä, että kotiuskonto, isänmaa ovat hyviä arvoja. Mutta miten... toisaalta, jos katsoo esimerkiksi perussuomalaisten niin talouspolitiikkaa, esimerkiksi teidän niin kuin kanta tähän rahoitusmarkkinaveroon, niin se on ihan puhtaasti uusliberalistinen myöskin. Että kyllä niin kuin teidänkin puolueessa on hyvin paljon sellaisia toimijoita, jotka kannattaa pienempää valtiota, jotka ei halua lisätä veroprogressiota ainakaan hirveän paljon. Halutaan nimenomaan tämmöisiä suurpääomaa verottavia veroja, niin sellaisia ei haluta tukea tai edes selvittää. Mä haluan lähettää sulle ja lähetäänkin meidän vaihtoehtobudjetin 34 sivua. Toivottavasti myös Helsingin Sanomien toimituksessa siihen tutustutaan. On tutustuttu jo. Ja se on niin kuin kokonaisvaltainen. Ja siinä on nimenomaan suursäätiöiden verottamista, verotuksen progression lisäämistä, varallisuusveron palauttamista ja tämän tyyppisiä toimenpiteitä. Ja tämä on niin kuin meidän veropoliittinen linja, mutta pitää olla myös TK-panostuksia, kilpailukykyä ja työllisyyttä ja vanhasta meidän viime vuoden varjobudjetista hallitus ainakin, on osan toteuttanut. Ainakin ennen, niin varmaan syy sille, että hallitus on ottanut asia tästä teidän varjobudjetista, on ollut se, että se ei sinänsä niin kuin tarjonnut mitään suurempaa vaihtoehtoa sille, mitä hallitus on tehnyt, vaan siinä on yksinkertaisesti vaan siirretty muutamia rahasummia paikasta toiseen. Ja suurimmat erot on siinä, että mistä leikataan, jossa ne selkeimmät erot käy ilmi, eli kehitysavusta ja maahanmuuttaja. Anteeksi, että häiritsen teitä. Tämä kyllä, lähtee oikein mukavasti, mutta kysyn vielä ennen kuin annan Markolle puheenvuoron. Kysyn sinulta tätä perusväitettä, siis niin. Onko Timo Soini, onko siinä mitään perää sinun mielestäsi, että te olette oikeistolaistaneet maahanmuuttopoliittisen keskustelun? Ei, jos puhutaan oikeistolaistumisesta, niin silloin pitäisi puolueen olla oikeistolainen. Perussuomalaiset on suomalainen kansanliike suoraan keskeltä Suomen kansaa. Se on, siis mä kommentoin vielä sen verran, että nimenomaan tällainen väite, että ollaan kansallisliike tai ollaan työväenpuolue ilman sosialismia, ei niin olla vasemmalla eikä oikealla, niin se nimenomaan asettaa perussuomalaiset tähän niin kuin muiden oikeistopopulististen puolueiden kategoriaan. Ja tämä on niin kuin yleisesti käytetty tapa määritellä itsensä, jolla halutaan viitata niin kuin ei haluta ottaa kantaa tämmöiseen niin kuin perinteiseen luokkapolitiikkaan liittyvissä asioissa. Ei haluta puuttua luokkavihollisenne kanssa hallituksessa. Eikä myöskään niin kuin työväen sisäisiin ristiriitoihin, jotka on erittäin, niin, niitä on paljon Suomessa tällä hetkellä. Anteeksi, että häiritse, mutta kun minä ajan Hesarin ja Sanoma-osakeyhtiön omistajien etua tässä studiossa. Oikein. Jokuhan sekin tuntuu. Se tuli suoraan. Voitko sinä omasta näkökulmastasi, mitä perussuomalaiset, ihan konkreettisesti, miten sinun mielestäsi perussuomalaiset ovat muuttaneet tätä meidän poliittista kulttuuria? Kyllä minulle siis perussuomalaisten aiheuttama suurin muutos on kyllä varmaan se, mitä se on vaikuttanut muihin puolueisiin. Kyllä myös demarithan on siirtynyt monessa asiassa ihan perussuomalaisten linjoille. Että onhan tämä muutos ollut jo ennen 2011 eduskuntavaaleja. Silloin jo puolueet on muuttanut eurokantoja, ne on muuttanut näkemyksiä maahanmuuttopolitiikassa, koska se vaikutus on ollut erittäin iso. Mutta sitten oikein perussuomalaisten sijoittaminen tämmöiselle niin kuin oikeisto-vasemmistojaolle, niin sehän vähän niin kuin, tämä on vähän niin kuin sateenvarjoja, teillä on vähän aika monenlaista vipeltäjää siellä sateenvarjon alla, että sieltä löytyy varmasti hyvinkin oikeistolaista ja hyvinkin vasemmistolaista. Jos katsoo myöskin, puolessa miljoonassa äänestäjässä on tietysti eroja. Mutta nyt ei puhuta äänestäjistä, vaan nyt puhutaan puolueista ja puoluetoimijoista. Siinä on niin kuin huomattava ero kyllä, että ei puolueiden politiikkaa voidaan määritellä ihan puhtaasti äänestäjien pohjalta. Niin, anteeksi, että häiritsen sinua. Puoli miljoonaa suomalaista. Jos saan kysyä sinulta